Täällähän on matikka rantamatalassa. Enpä ole nähnyt matikkaa tälle vuotta vielä. Siellä se on. Eiku jäässä. Olipas hieno kohtaaminen. Lähettiin pilikkihommille Joensuun seudulla Aittolammelle. Vesa istuu jo jäällä ja Markuksen kanssa tultiin. Kaunis aamu, huhtikuu 4. päivä. Aika paljon on tullut käyttöä pilikillä tänäkin talvena, mutta ei ole semmosia älyttömiä tähtihetkiä ollut. Kallaa tuli paljon paremmin kuin viime talvena. Ihan parhaalta reissulta niin ei ole videokamera ollut mukana silloin. Täällä on yksi reissu oltu tälle kevättä ja Vesa sai 3,5 kilon hauen silloin. Silloin just ei sattunut GoPro olemaan. Jumala! Yes! Lisää vaan. Yhdeksästä metristä ongittaa nyt. Ja sieltä. Kyllä ne tulee isommatkin tähän. Äläkä mene nyt takaisin. Jatkojalostuksessa. Kohta käypi sillä, että no pienemmät häviää siitä alta ja isompi hyökkää paikalle. It's a monster! Come, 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 come. Onko siika vai ahven? Ja kunnon kölli tuli. Kunnon kölli. Nyt puhutaan jo fileahvenesta. Arviolta 175. Näitä lisää, näitä lisää. Joko nyt tuli suurkalaparvi meikäläisen reijän alle. Nää vähän uumoilinkin, kun pikkukalat hävis nyt, että jotakin isompaa siinä on alla nyt. Taas kävi. Taas on ehkä aavistuksen. Ei ihan pikku. No aika pieni.
Se on jännä, kun toisille iso ahve on alkaa sitä 700, niin mulle se on 150 plus. Mulla on pikkusen isompi ehkä nyt, mutta ei mikään älyt. Perussinttiä kookkaampi, mutta alle 100 sen. Koko ajan tulee. Vein näköjään haavankin itelle tosta morrista. Markus with the big fish. What's going on? Siimasolmu. Ja karkuutus. Se oli ihan kova. Niin. 160. Meikäläisen isoin noteeraus. Mitä meidän makee nostaa siellä? Tappaja-ahven. Mulla on toki diipperi olemassa, niin laitettiin se nyt tuohon reikään. Saadaan vähän tietoja, että mitä siellä oikein tapahtuu. Tapahtuuko siellä mitään. Onhan siellä paljon kallaa alla. Näköjään ihan nousevatkin tuohon pilikille. Eivät vaan ota kiinni. Itse asiassa siellä on aika paljonkin kallaa nyt. Valtavat määrät. Pitkästä aikaa jotakin. Vaihdoin tapsi tuon morrin väriä tuohon tapsin. Sinisen laitto, niin heti otti. Vauhilla nousee. Ja kiinni on. Äskeistä vähän isompi. Voisitko sä tarttua mun tasuriin? Nyt on mahdollinen tärppi tulossa tasuriin. Fireball. Iso kiiski. Kiiski. Niin. Tää on niin oudon värinen. Iso ja limainen kiiski. Uusi reikä heti saalista. Ahven. Joo, ei kannata liian pitkäksi aikaa samalle reiälle jää kykkimään kyllä. Ei oo mitään älyttömän isoja kaloja tarjollut tämä Aittolammen reissu. Viimeksi tuli vähän paremmin kuin oltiin joitakin viikkoja sitten. Se on tosiaan aamun tunnit siitä 7-9 ihan parhaiten tulee. Mitä lähemmäs puolta päivää mennään, niin sitä vähemmän tulee tärppejä. Tää ei valittomasti kyllä hieno sää on ollut. Aurinko paistaa. Tosi lämmin. Mites muualla päin Suomessa? Onko tullut kallaa tänä talvena ja vieläkö pilikittää? Laittakahan kommentteja. Laittakahan kanavatilauksen, jos kiinnostaa. Kesäkauvelta on tulossa lisää vähän monipuolisemmin pätkää sitten taas.
uistelua ja muuta settiä.